Okei, Mika Liikanen, Botnian sankari tänään. Taisi olla aikamoinen taistelutasuri. No oli se jo, että kummatkin pelit tämmöisellä kelillä, niin kyllä siinä kyllä se aina menee tommoseksi rämpimisestä. Onneksi saatiin kauhtua ne pari tilannetta siellä itselleen. No, tänään ei sentään tuullut niin kuin eilen. Vaikutteko se mitenkään, että oli pelkkä lumisade? No ehkä joo, että pystyi pelaamaan vähän pidempään jotenkin. Ehkä se oli jotenkin tuo lumen koostumuskin, että ei ollut niin märkää kuin eilen. Niin pallo liikkui paremmin vielä. Niitä pystytte ehkä semmoinen puoli tuntia pelaamaan kunnolla ja sitten meni pitkäksi pallon. Niitä pelasitte aika paljon enemmän maata pitkin tänään kuin eilen. Joo, ja ihan tarkoituksellakin alkuun. Aikamoinen peli-ilmeen muutos oli myös eiliseen verrattuna. Eilen oli ehkä niin kuin kurittomin Botnia tällä kaudella, hyvin epätyypillistä. Tänään ihan eri ilme. Joo, se oli kans vähän, keli vaikutti sille, että ei tiedetä tullaanko jäissä vai ilmassa ja miten päin ollaan kentällä. Kyllä se näkyikin sitten semmosen vähän niin kuin kurittomuuta just, että toiset halus pelaa jäissä ja toiset ilmassa, niin se on sitten vähän vaikeampaa sille. No sä iskit tänään kaksi rankkarimaalia. Nyt ilmeisesti Botnialla on semmoinen kaveri, joka pystyy näitä rankkareita pistämään sisään. No joo, kyllähän se rankkari on semmoinen, että se on aina vähän pelaaja etu siinä, että kyllä se pitäisikin laittaa. Että se on vaan, jos lyönti on epäonnistunut, niin se ei oikeastaan silloin mene vai. Kyllä se joo, näin voi sanoa, että löytyy. Right, hyvä, kiitos. Kiitos.